Morjesta vaan kaikki. Täällä on Snowgirl. Ja anteeksi, ettei taas ole tullut videota säännöllisesti. Koulupaineet, ymmärrättehän. Mutta nyt muiden top 5 videoiden inspiroimana päätin tehdä tämmöisen top 4 idioottia varasta, jotka tallentuivat kameralle. Ja no ei kai tässä oikein sitten muuta, kuin mennään vaan asiaan. Tämä meidän ensimmäinen varkaamme yrittää viedä pyörää, mutta hetken näpylöityä sitä ei saakaan sitä sitten kuitenkaan irti siitä pyörätangosta. Hyvin on lukko laitettu. Tälläkään varkaalla ei kaikki mennyt ihan putkeen. Yrittää napata mikin naisen kädestä. Tässä on pari hiipparia, jotka hissuttelevat jossain kaupan tai kioskin lähellä. Ensimmäinen alkaa näplätä rahojansa ja kun hän antaa ne myyjälle, toinen sieppaa keksilaatikon tuosta vierestä. Myyjä kuitenkin huomaa tämän ja miehet jäävät armottomasti kiinni. Ei tainnut tämä keikka mennä ihan putkeen kylläkään. Tämä viimeinen video on mun suosikki. Mies on ilmeisesti murtautunut jonnekin ja yrittää päästä jollain keinolla ulos. Ensimmäinen tuoli kuitenkin kaatuu, joka seurauksena hän ottaa todellakin viisastuneena toisen tuolin ja yrittää melkein täysin samaa. Mutta sekään ei oikein tahdo onnistua millään. Hän jää oveen nimittäin roikkumaan kiinni. No, lopulta hän sitten yrittää seistä vähän tukevamman asian päällä ja yrittää hypätä, mutta sekään ei onnistu. Kiitos videon katsomisesta ja nähdään seuraavan kerran.